datamäärä voi usein olla niin suurta, että on vaikea hahmottaa kokonaiskuvaa. Mutta voimme tässä hyödyntää ehdollista muotoilua. Valitsemme koko alueen ja menen solujen korostussääntöihin ja haen niitä, jotka ovat suurempia kuin esimerkiksi 75. Tai välillä 30 ja 50. Voi käyttää väriasteikkoja. Tämä ei ehkä anna kovin hyvää kokonaiskuvaa. Voin lajitella ja suodattaa ja lajittelen nyt tämän alueen pienimmästä suurimpaan. Ja otetaan samalla useampi sarake. Ja valitaan alue uudestaan ja kokeillaan tietopalkkeja. Ja tästä käy ilmi, että tietopalkit näyttävät aika hyvän yleiskuvan verrattuna pelkästään numeroihin. Ja väriasteikot näyttävät myös painopisteen paljon paremmin verrattuna numerosarjoihin. Tässä on myöskin kuvakejoukkoja, mitä voi käyttää. Jos käytössä on paljon sääntöjä, voimme yksinkertaisesti poistaa kaikki säännöt koko laskentataulukosta.